Heipä tirallaa vaan kaikille katsojille taas ja tervetuloa ohjelmaan, jossa taas jälleen kerran vaihteeksi unboxataan, koska tämmösiä hienoja paketteja on saapunut sitten meitsin toimitukseen. Joo, nää osa näistä on ollut kyllä vaikka kuinka ja kauan tuolla odottamassa tuo vaatekomerossa unboxasta, kun niin kuin mä sanoin viime jaksossa, on ollut kauheasti kaikkea kiireitä, on tullut Apassilan asiaa ja kaikkea videotalk-hommaa ja näin. Mutta hei, nyt on aika unboxata nää, ja nääkään ei ole vielä kaikki. Mutta käydään nyt nää tästä läpi, että saadaan vähän tätä savottaa vähän niin kuin pienennettyä sitten, eikös juu. Ja hei, semmonen piti sanoa, että tuossa sunnuntaina mulla oli toi videotalk-live, eli englanninkielisen kanavalla kävin läpitte sitten näitä unboxaamassa näitä ulkomaisia ihmeitä, eli tässä on linkki täällä ylhäällä sitten siihen videoon, että jos haluat kokonaisuudessaan tämän live-lähetyksen käydä läpi. Mutta mä ajattelin, että mä voisin käydä tässä näitä tämmösiä highlightseja läpi, mitä tuli ulkomailta. Ensinnäkin Vinegar Syndromelta tuli tämmönen splatterivilmi, jota mä en oo ikinä nähnyt, The Lamb. Oi, vuodelta 87. Ja nyt on ensimmäistä kertaa löydetty sitten joku superhyper pitkä versio tästä. Ja kuulemma tää on hyvä, mutta en oo ikinä nähnyt ja tätä odotan innolla. Sliparit tuttuun. Hienon Vinegar Syndrome tapaan on siinä The Lamp. Ja tää oli se toisellakin nimellä. Tää taisi olla The Outing. Joo, sliparikoverin toinen puoli tai coversleevin toinen puoli on siinä, The Outing. Joo, siis on nimeltä tuttu tämä elokuva, mutta niin kuin siis en ole ikinä nähnyt. Että tästä sitten ehkä, kenties tossa, kun illat pitenevät ja Halloween lähestyy, niin saattaa ehkä tulla juttua, tai sitten ei, I don't know. Mutta sitten, tuu Arrow-videolta, Juman kautta, juu sakeli, Sam Peckinpa, vittu Charlton Heston, vittu Charles Bronson, ei vaiskaan. Major Dundee piti sanoa, eikä Charles Bronson. Tää on kahden diskin versio, Special Arrow Limited Edition. Kuten näette, niin kyllä täällä on herkkumatskua. Täällä on tämmönen Viva Dundee, tämmönen bukletti tietysti Limited Edition tyyliin. Ja sit meillä on tietysti kaksipuolinen tämmönen mini posteri tuttuun Arrow Limited Edition tyyliin. Kyllä. Erittäin hieno näköinen, come on, super hieno julkaisu. Ja sit meillä on theatrical version ja sit meillä on extended version. Tää extended version on ilmeisesti 2005 tehty ja siinä on sit jotain super hyper hienoa lisäistä. Oon nähnyt elokuvan, mutta en muista tästäkään juuri mitään. Löytyy suomalainen DVD, joka sekin on vähän harvinainen sitten. Että niin tää on kans semmonen, mikä innolla menee katsottavaksi. Kuten myös The Final Countdown, yes! 4K Ultra HD hologrammi lenticular cover on siinä, slippery cover, ja tää on näitä, nää on näitä Blue Undergroundin julkaisuja, missä on siis kolmen levyn versio, eli meillä on tässä Blu-ray ja sit meillä on soundtrack siellä, ja tietysti tämmönen vihkonen siinä, että oikein mahtava upea paketti, ja tietäen kuinka hienoa työtä Blue Underground aina tekee näitä 4K Ultra HD:n kanssa, niin tää on varmastikin todella vakuuttava boksi. Mä pistän tohon, hei, kuvaustekstiin linkkiä, jos te haluatte ostaa Amazonista niitä, niin siinä on suora linkki siihen sitten, niin jos haluatte tsiikata sieltä. Samoin on, hei, upea paketti taas, Dead and Buried, elikäs tää Gary Shermanin leffa, minkä on käsikirjoittanut Ronald Shusett ja Dan O'Bannon, eli Alienin käsikirjoittaja kaksikko. Niin siellä on kans soundtracki ja sitten 4K Ultra HD ja Blu-ray-levy. Ja näitähän tuli kolme eri variaatioa, eli mä otin tän lenticular, missä menee tää, suoraan tää menee tää ruiske, sitten menee herrasmies potilaan silmästä sisään. Tää oli aika tämmönen niinku suorasukainen kansitaide sitten, niin meitsi tarttu sen, mutta se toinen kansitaidevaihtoehto on se alkuperäinen teatterijulistaja,
Sitten oli vielä joku kolmas versio, mutta mä en sitä nyt sitten, en sentään ostanut kaikkia, hells no. Sitten tässä oli traaginen tapaturma, Beyond Terror ja sitten tää The Grimes of a Black Cat. Niin mä oikein väijyin, kun tuli ilmoitus sieltä Diabolikilta, kuules Vilho, meillä on sakeli, meillä tuli, löydettiin kuule varastoista, näitä tuli vielä näitä limited editioneita, tuli niin löydettiin sitten, että ne tulee sitten myyntiin, ja en nyt muista koska se oli, mutta vahtasin niitä, että varmasti osuin paikalla, niitä se saitti ei tietenkään toiminut, ja vittu, kaikki meni päin helvettiä tietysti, mutta sain kuitenkin taisteltua ja napattua ne limited editionit, mutta virhe kävi, juman kautta. Diabolik DVD lähetti mulle nää standard-versio, missä siis ei ole limited edition slipcoveria ja CD, musiikki-CD:tä sisällä. Tai siis tässä on musiikki-CD, mutta tässä oli limited edition slipcover. No, eihän tää nyt periaatteessa niinku tavallista ihmistä varmaan haittaisi kauheasti, mutta ne oli vähän hintavia tai kalliimpia kuin nää normaalisti. Ja myöskin se, että niinku... Mä nyt periaatteessa niinku vartavasten niitä jonotin siinä, niin joo, kyllä ne olisi hauska saada. Mutta lähetin, hei kuule, lähetin heti tänä aamuna mailia sinne Diabolikille ja vastasivat nopeasti ja pahoittelevat tapahtunutta. Ja sanoin, että jos sä viet seuraavan, sit kun sä seuraavan kerran tilaat, niin sopiiko näin, että mä lähetetään sulle sitten nää limited editionit ja nää saat pitää niinku ilmoittamatta. Yes sir, sopii ihan hyvin, kiitos tästä todella paljon. Mut semmonen ikävä, traaginen tapaturma tapahtui. Ja siinä oli nämä pääpiirteissä. Ja tosiaan niin siinä on se linkki jossain siellä tai videon siitä, niin pääset katsomaan sen kokonaisen versio, että siis Videotalk live showsta, missä oli siis unboxauksia, paljon muutakin unboxasi ja myös Only on VHS ja sitten tulevat julkaisut, niin jos niitä haluat katsoa, niin painahan sitä linkkiä siitä. Mutta nyt varsinaiseen uuteen ohjelmistoon sitten, mitä täällä on. Tässäkin on paketti, joka on ollut herran pieksut vaikka kuinka kauan meikäläisen vaatekaapissa odottamassa vain omaa hetkeään, että se pääsee sieltä sitten ihmisten ilmoille. No niin, sieltä se tulee ja VHS se näyttää olevan ja kyllä se näyttää olevan Nordic Video. Ui, nyt näyttää hienolta. Kuoleman kivi. Katso myös vuokravideot, vinkit elokuvan jälkeen. Deadstone, oi saakeli, nyt on Nordic Video. Ja hieno tämmönen niin 80-lukunen tämmönen toksisen maskuliininen kansi, kun olla ja voi. Ja tää on joku ilmeisesti tämmönen joku, olisiko tää joku Indiana Jones seikkailu? Mä en tiedä, mutta yleensä näissä on hauskat takakannetekset, joten mä vähän luen teille tätä. Intian valtameressä sijaitseva Sri Lanka on suurelta osaltaan pelkkää viidakkoa. Läpipääsemättä sademetsä on myös paras mahdollinen piilopaikka heroinin valmistukselle. Cunningham vedetään raasti mukaan huumeiden likaisen ja säälittämättömään maailmaan, kun hänen rakastettaessa huumataan vasten tahtoin ja kuolee heroinin yliannostukseen. Kuultuaan tästä, Cunningham lähtee epätoivoisena selvittämään tapausta ja joutuu ampumaan välikohtauksen, jossa rakastajattaren kuoleman aiheuttanut huumevälittäjä saa surmaansa Cunninghamin vangin tapistona. Cunningham vangitaan taposta syytettynä. Cunningham onnistuu kuitenkin pakenemaan viidakko, jossa hän uupunana ja huonokontensa törmää kahteen Vietnam-veteraaniin. Toivottuaan hän vaatii kostoa hinnalla millä hyvänsä, yhdessä he suunnittelevat ja toteuttavat pankkiröistön, jonka tarkoituksena on rahoittaa vastaisko heroinin liikaa vastaan. Taka-ajo voi alkaa. No ei kauhean kiinnostava takakansiteksti, mutta hienon näköinen kansi yhtä kaikki. Ja kyllä tässä on varmasti tämmöistä 80-luvun videoväkivaltaa luvassa. K16 lukee takakannessa ja myös samaa todistaa valtion elokuvatarkastamon tarrat. Hyväkuntoisen näköinen, tietenkin tuttuun tapaan Made in Germany, Akva-paska, mutta se on sen tämän XHG-Akvan-paskaa, joten ei välttämättä edes ole huonokuntoinen. Joo, tää on mielenkiintoisen näköinen filmi. Tää on also starring Brad Harris, Tony Kendall, Birte Berg, Elke Sommer, eli onks tää sitten joku italialainen filmi sitten vai? En tiedä, mutta joo, hei, Kuoleman kivi on siinä. Vaude! Vaude Ville! Joo, mennään eteenpäin. Ja seuraava sitten. Noin! Oi, Sartana, Kuoleman varjo, Shadow of Sartana, Shadow of Your Death.
Tämähän ei ole niitä oikeita Sartana-elokuvia, vaan tää on näitä klooni-elokuvia. Pistetään linkki nyt tohon kuitenkin sitten myös siihen mun Western Live-lähetykseen, koska siellähän mä paljon puhuin tästä Sartanasta ilmiönä enemmänkin, että se kannattaa katsoa. Mutta tää on niitä klooneja, mistä mä tosiaan puhuin sitten, että Gerrit videojulkaisu ja ihan kohtalaisen hieno kansi tässä ja eikä maksanut paljon, taisi Arsi vinkata tästä sitten, kun tämän sitten osti. Mutta elokuvasta nyt en osaa kommentoida juuri yhtään mitään, koska niin kuin en ole sitä nähnyt, mutta länkkäri tää on, uskokaa pois. Vittu, en kuseta sitä, en vittu varmasti kuseta sitä asiaa. Niin. Pistään Sartana siihen ja mennään eteenpäin. Vinegar-syndromia, mutta tää ei tullut Vinegar-syndromelta, vaan tää jostain syystä mä missasin tän Don't Go in the Woods reissoe slipparin, vaan vittu mä oon tyhmä. Mutta siis ei mulla kyllä ollut tätä Vinegar-syndromen versio tästä Don't Go in the Woods Aloneista. Ja siis, jos ette ole nähnyt ikinä Don't Go in the Woods Alone, tämähän on aivan mahtava elokuva. James Bryanin ohjaama tää niin kuin Magnum Opus, eli Metsäsplatterin Magnum Opus, eli äijä tappaa tyyppejä mettässä. Mä väittäisin, että tässä on ehkä korkeimpia bodycountteja tämän tyylisen slasher-elokuvaan. Ja todella tyhmä elokuva. Todella tyhmät musiikit ja todella tyhmä seriffi ja kaikki tässä elokuvassa on tyhmä. Jos et ole ikinä nähnyt Don't Go in the Woods Alone, niin tää varmasti on semmonen, mikä sun pitää katsoa. Tää on 88 Films julkaissut myös UK:ssa, mutta tää varmastikin on joo aluekoodivapaa tää. En nyt osaa sanoa, että näissä on varmaan aika pitkälti samat ekstrat sen 88 Filmsin kanssa, mutta tosiaan niitä erittäin iso suositus kyllä meikäläiseltä tää Don't Go in the Woods Alone kyllä on. Sitten oli yksi isompi paketti sitten, ja täällä varmaankin oli VHS-nauhoja, jos sen väärin ihan muistan, niin katsotaan sitten nämä sitten. Yeah! No niin, mitäs meillä olikaan? Siis ainakin paljon hyvin pakattu on kyllä tämmöseen roskapaperiin. Oi, siellä musketöörien paluu. No näyttää tosi jännittävältä, mutta siis se mikä tässä on hienoa, tää on New Movie Video Product, eiku New Movie Production Presents. Tää on varmaan joku italialainen näitä tämmösiä halpis kökköfilmejä ja se on Harley Videon tarjolla kans. Hyvä kuva, kuntotarkastettu JVC-nauhurilla joskus sitten, ja widescreen kuva pitäisi olla. Eli italialainen tämmönen musketöörielokuva. No siis, jos joku sieltä joku mahdollisesti muistaa, niin tää Nev Movie Production on julkaissut paljon todella harvinaisia. Se oli niitä seksifilmejä julkaissut, mitä mulle tuli pari tuli tossa vähän aika sitten, ja sitten myös niin kuin toi Väkivallan enkelit, se leikkaamaton versio on heidän julkaisemaan. Mutta tää musketöörien paluu ei oo varmaankaan niin harvinainen, mutta ei näkään nyt kyllä ihan puussa kasvaa, että pakkohan se nyt oli ottaa sitten tämäkin sitten haltuun, tämä musketöörien paluu, totta kai, koska kansihan on ihan hieno, ja tykkään tästä niin kuin tämmöistä keltaisesta leiskasta siihen sitten, joo. Pistetään se vaikka siihen, ja olikos tässä muuta? Ei tässä ollut mitään muuta. Tää olikin siinä se paketti sitten. Mutta ei mitään, hei, ei vielä yksi herkku. Tämä oli katsojien lahjoitus sitten ainakin. Eli multa kysytti, että haluatko julisteen? No mä sanoin, joo, kyllä. Siis jos et sä sitä, jos sä oot roskia heittämässä, niin why the hell not? Koska niin kun tää voi olla kyllä hieno. Mitäs täällä on? Jännitys tiivistyy. No niin. Oi. Onks tää Godzilla vastaan King Ghidorah se uuden version juliste sitten. Onpa hyvä kuntonen. Ja japsi juliste sitten, että hei, todellakin paljon kiitoksia sinne, joka tämmösen raaski lahjoittaa meitsille. Mä pistän sen johonkin tonne seinälle kyllä, koska tää on niin upea. Se ei ehkä, se tästä videosta varmaan ei välitykään niin
hyvin, kuinka hieno tää nyt sitten on. Niin, ui, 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 Godzilla vastaan King Ghidorah. Ai saakeli. Joo, mutta semmosia. Semmosia oli tällä kertaa tässä videossa. Niin hei, toivottavasti tykkäsitte. Ja todellakin niin toivottavasti nautitte ja pistät siitä tykkäystä. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin pistähän kanava tilaukseen. Do me a favor. Pistä kanava tilaukseen. Ja myös se videotaukka kyllä. Koska meitsi palaa näihin uusiin kujeisiin sitten tässä. Ja mullahan alkaa nytten kesäloma. Niin saattaa olla, että tulee komioita kokoelmia tässä loman aikana sitten kuvattua ympäri Suomea sitten. Että mitään tarkkaa suunnitelmaa ei vielä ole, mutta kyllä se varmaan... Kyllä se varmaan, jotain varmasti keksitään kyllä komiittenkin kokoelmien suhteen, että niin kuin, vitsi, siitä on kyllä niin kuin hienoa kamaa varmasti tulossa. Ja lauantaina sitten live-lähetystä, niin tuleekin vieraita siinä ja puhutaan sitten semmoista toivotusta aiheesta jälleen kerran, mutta tietysti vähän niin kuin eri anglen kautta, että kannattaa tosiaan muistaa tää lauantainkin live-lähetys sitten. Ei mulla muuta. Todellakin. Hei, kiitoksia, että katselit ja niin palataan sitten näissä tulevissa ohjelmissa taas asioihin. Ei mitään. Morjesu.